Tervehdys taas pitkästä aikaa. Lähden just Lahden koukkupajan pihalta. Auto asennettiin tänään onnistuneesti irrotettava vetokoukku. Et vetomassahan nyt ei ole ihan massiivinen, että saa 500 kiloa kiskoa. Sekin oli hieman epämääräinen, että mitä se 500 kiloa tarkoittaa, koska tämän koukkupajan henkilön kertoman mukaan niin siihen 500 kiloa pitää sisältyä matkustajat sekä autossa olevat tavarat. No, täytyy ottaa se huomioon, kun kuormaa tekee, mutta eipä mulla ole tarkoitus mitään hirveän isoa kärryä muutenkaan vetää perässä. Nyt on pari viikkoa siitä, kun viimeksi tein videota. Ja silloin oli ongelmia niiden renkaan paineantureiden kanssa. Se oli puolitoista viikkoa sitten auto Hedinillä ihmeteltävänä aiheen tiimoilta, mutta heillä ei ollutkaan lukulaitetta, jolla ne oltaisiin saatu ohjelmoitua autoon, eli auto herjaa edelleen siitä rengaspaineesta, aina kun sen käynnistää. Lupasivat Hedinilta palata heti asiaan, kun saavat oikeanlaisen sen lukijan hankittua. Silloin puhui päivästä parista, mutta varmaan tullut jotain viivettä, kun ei ole onnistunut vielä ainakaan. Eivät ole mitään ilmoittaneet. No sitten autossahan oli pieni ongelma. Semmonen, että heti ensimmäisenä päivänä yritin tietysti parittaa tämän auton mobiilisovelluksen kanssa, jotta saa nämä lämmitykset ja latauksen ajastukset toimimaan. Niin sepä ei onnistunutkaan, koska autohan ilmoitti, että se on jo paritettu toiseen tiliin, eli käytännössä siis edellisen omistajan tiliin. Ja auton myyjä kuukauden päivät sitä ongelmaa tässä selvitteli. Ei saanut sitä mitenkään nollautettua Hedinin kautta, vaan ilmoitti sitten, että minun pitää mennä henkilöllisyystodistuksen kanssa vierailemaan Hedinillä. Ja sieltä sitten lähtee homma etenemään. No, Lahden Hedinin kanssa homma lähtikin hyvin etenemään. Oikein ystävällisesti lupasivat ottaa työn alle ja sanoa, että noin viikon kestää, niin he soittelee ja kun se on nollattu, kaikki ok. Tänään on tasan viikko siitä, kun asia hoituu, että pidetään nyt peukkuja, että saisin tänään appin toimimaan. Sen verran alkaa olla kovat pakkaset jo, että varsinkin töistä lähtiessä olisi ihan kiva, kun saisi muutamaa minuuttia ennen lähtöä, niin auton aina lämpimää. Täytyy pitää peukkuja. Auto itsessään on toiminut nämä muutaman viikon erinomaisesti. Ei ole kyllä niin kuin mitään nyt huomautettavaa ollut. Että muutaman kerran vähän turhan ehkä hätäisen on varoittanut tulevasta törmäyksestä. Käytännössä ei ole mikään lähetä piti tilanne edes ollut. Mutta onneksi ei se muuta tee kuin antaa pienen piippauksen, ettei vielä ainakaan alkanut kiskoa jarruja pohjaan. Toivottavasti sitä se ei tee. Täytyy sen verran nyt reilun kuukauden kokemusten pohjalta näitä ajotuntumaa päivittää, että tälleen soratiellä niin tää ottaa aika kivasti nämä töyssyt, että ne ei iske kauhean pahasti läpi, että tää todennäköisesti menee vähän huonommalla mökkitielläkin ihan kivasti. Suuremmilla nopeuksilla, kun tekee äkkiliikkeitä, niin auton kori heilahtaa aika kovasti, mutta se ei jää kuitenkaan huojumaan yhtään, eli siinä mielessä toi alusta toimii ihan kivasti. Mutta pikkusen meinaa auto puskee, tyypillinen etuvetonen, että näin liukkaalla keleillä, niin täytyy olla silleen tarkkana. Onneksi toi ajovakautus aika nopeasti nappaa kiinni, jos auto meinaa lähteä puskemaan liikaa. Taajama-ajossa tää ohjaus on hieman herkkä mun makuun.
että tota, on vähän ylitehostettu jopa. Että se olisi ihan hauska, jos sitä pystyt säätämään pikkasen. Onneksi se on kuitenkin tarkka, niin se ei haittaa niin pahasti. Auton lyhyehkö toimintamatka alkuun vähän mietitytti, mutta käytännössä nyt on huomannut, että aika, no näillä -6 pakkasilla vielä, niin sen noin 200 kilometriä ajelee minun ajoja ihan helposti. Sitten jos tota lähtee vähän pidemmälle matkalle, niin näyttäisi, että semmonen 230-250 kilsaa on ihan realistinen, koska tota lyhkäisellä matkalla se lämmitys suhteessa syö aika paljon akun virtaa. No sit tota, mikä tässä autossa itse on miellyttänyt, niin on tietysti se, että tässähän on tää uuden tyyppinen LFP-akku. Ja tota, siinä veikkaavat, että kestää jopa 10 000 latausta ennen kuin alkaa merkittävästi heikkenemään. No, sanotaan, että jos kestäisi vaikka vaan 5 000 ja auto ladataan joka päivä, niin ymmärtääkseni siinäkin puhutaan jo tota, mitähän siitä tuleeka? 13 vuotta. Mä oon huono laskemaan. 13-14 vuotta. Kiitos videon katsomisesta. Peukuta, jos tykkäsit. Ja toivot, että teen jatkossakin lisää. Aiheet varmaan tulee olemaan seuraavaksi, että et tulee kokeiltua tota, sit peräkärryn vetämistä, miten tää jaksaa kiskoa kärryä tässä lumikeleillä. Sitten mä voisin tietysti tehdä lyhyen esittelyn siitä MG:n hallinta-appista vähän, että miten se toimii, mitä kaikkea se tarjoaa. Ja ehkäpä jopa tota auton käyttöliittymää voisi vähän esitellä tarkemmin, sen erikoisuuksia ja oikeastaan ihan hyviäkin juttuja. Näkemisiin!